41 oikein saakka. 41. Jarru oikein helppo, 2 vasen takka. 3. Oikein hidas serpo, 2. Lyhyt vasen loiva jatkaa, puolipitkä oikein loiva yli. Jarru, lyhyt vasen eri sukuun, oikein eri 10, vasen hidas risteys. Aukeen plus. 4. Jarru vasen helppo pide jatkaa, kierrä oikein tosi hidas serpo. 101. Jarru oikein eri ehkäpä, sit lopussa kirran M15 puolipitkä vasen miinusristeys pyöreä älä. 5. Lopussa vasen helppo ja oikee. Jatkaa hyppyä oikee eri. Soraura. 4. Puolpit ja oikee. M lopussa kerää losvisteys ylös. Jatkaa. Puolpit ja vasen helppo yli. Ja lyhyt oikee täysmiitos yli. Älä suppuun. Jatkaa kapea lyhyt vasen oikee helppo yli suppuun. Vasen helppo pidä. Jatkaa oikee eri. Ja puoli pitkä vasen loiva yli pidä. Suppuun. Pitkä oikein M kirjaa plus sisästä. 2 soraa. Vasen eri. Ja nypyntä lopussa puoli pitkä oikein helppo kirjaa. 7. Nyppy vähän vasen laita. Lyhyt oikein jatkaa oikein täys miinus alas. Suppuun vasen täys miinus. Heti jarru 4. Nypyntä vasen miinusristeys. Pidä. Älä 4. Pitkä oikein täys miinus. Pidä. Jarru 4. Kierrä polpikki vasen K. Lopussa tilaa. Roiku 3. Alussa vasen loiva. Jarru 5. Kierrä lopussa oikein K. 6 oikea laita. Jarru patti 15. Kierrä vasen miinus. Ympyrä. 2 kertaa. Ja aukee jakaja. Ja vasen täys. 7. Ja rumaali sidoma sisästä. 8. Vasen täys. 2. Nyppy ja vasen lopussa kirjaa lyhyt vasen täys. Minus oli keventää. 8. Pikku nyppyntä vasen täys pidä. Ja oikein täys minus sisästä. 4. Hyppy keskeltä 3 jarru. Vasen voiva 3 jarru. Oikein eri toppa. Vasen tiukka koosta, pidä. 81, aukko. Tarkka oikein loiva yli sisästä. 141 yli. Alussa vasen täys miinus yli. Hämää 7. Lyhyt oikein loiva sisästä yli. Alussa oikein nopea kirraa älä. 2. Vasen K. Ja ahdas oikeen, älä suppuun. Jarru 61. Kierrä vasen hidas. Jatkaa. Oikee tiukka. 3. Lyhyt vasen eri kirraa 15. Oikee vasen nopee. 2 osaa kierrä kipi. Jatkaa. Lyhyt oikee tiukka. Pikku suppuun. 10. Lyhyt oikeen M sisästä. Jarru 2. Oikee tiukka. Jatkaa. Vasen tiukka, älä suppuun. Piru pitkä oikein K, virraa. Lopussa suppuun, nypyltä vasen plus. 21. Vasen miinus, 21 yli. Jarru lyhyt vasen oikein plus, 2 vasen nopee termo. Ja lyhyt vasen helppo, 15 oikein tiukka alas, kivi. 3. Lyhyt oikein yli. 61. Lyhyt vasen hyppy 5. Oikein helppo sisästä. 41 yli. Jarru oikein täys miinus pikku suppu. 3. Aura lyhyt vasen koo kirraa suppu. Lyhyt oikein tiukka. 4. Lyhyt oikein vasen loiva. 2. Oikein täys miinus.
25. Watch WRC Plus on all devices. WRC Plus, all live.